stars brightly shining. It's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voice says, oh, night divine, the night. Haluaisin kokeilla kahvia. Hienosti. Ja pienistä pikkuista. Sieni. Olisiko tää myöskin? Joo. Katsotaan jotain muuta. Mä voin tehdä tämän siemen. Joo. Tuo on nyt siemen. Joo. Aina aloittaa reunasta. Oho, se ei tuosta siitä heti. Laitan se tuohon siten. Sitten painetaan seuraava. Haluatko sä tehdä tällä, vaikka tähän mahtuisi tämmönen? Joo. Hyvä. Ei juonut. Täällä esimerkiksi pieni poro on. Sitten on pupu ja sitten tämä on... Tää on pupu. Siinä on pupu. Sitten on ihan tämmönen tavallinen piparkakun muotoinen. Sitten on joulukello. Täällä on bossua ja autoa ja kirsikat ja... Mä oon näitä kirsikaikki. Niin, tossa. Sitten on... Teepä ja kirsikat. Saat. Toinen voitus heti. Ja sä voidaan laittaa tonne sivuun. Se on väärin päin. Noin päin. Tähän voidaan nostaa niitä valmiita. Ihan siementä. Noin paljon pipareita. Sitten siellä on vielä siellä toisella puolella ne, mitä sä oot tehnyt siinä valmiiksi. Voiko se näin päin tai näin? Noin. Heti. Joo. Heti vaan viedä ne siihen peliin. Saadaan vielä tästä. Tähän mahtuu ehkä tämä. Joo. Ja tähän mahtuu ehkä tämä. Mahtuu. Joka.
Voisitko se olla näin päin? Aina se terävämpi puoli alaspäin. Ja tässä on terävämpi puoli alaspäin. Se oli tosi ihtävä. Katoi hänet. Tuli kevo huomasi. Kesiemen ja povon. Nekin kaatuivat. Hänkin kaatui. Sitten niistä muista tuli taas syystä. Tämä ei mennyt rikki. Se ei mennyt rikki. Nyt ottaa tämän joulukerran vielä. Pystyssä tai näin. Noin paikka. Äiti tekee sen. Sitten se voi kääntää. Hetki, kun se on valmis. Sitten pitää taas vähän kaulia. Tähän mahtuisi toi pieni poro. Niin. Mä sain sen niitin muotista. Jotain. On monta vielä.